Morjesta kaikille, se on Väinö Mäkelä tässä näin ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Lauantai aamu, kello on 7.32. Kävin just tossa Keljankankaan ABC:llä kaupassa ostaa vähän aamupalaa. Kahvi, banaani, proteiinipirtelö, broileripatonki ja näillä pitäisi päästä päivästä niin sanotusti eteenpäin. Ja tänään on mukava päivä tulossa. Tampereelle pikkureissu. Siellä vähän hommia ja sitten ehkä myöskin siihen päälle sitten ehkä käydä vähän rispiitäkin nakkelemassa vielä, johon mä sitten otan teidät kaikki mukaan. Ja tämmönen aika aktiivinen ja lyhyt reissu. Mä vedän tästä nää paikalleen nää aamupalat naamariin ja sitten mä lähden ajamaan kohti Tamperetta ja sieltä sitten enemmän infoa, että mitä tulee tapahtumaan. Pönttö, Idmanin puisto, väki, kiekot, telineen, kamera. Nyt on se aika, mitä te olette oottanut. Eli tänään me kuvataan In The Back-videota, mutta se ei tuu vielä niin kuin... Oota hetki, kun tätä kuvataan, niin seuraava maanantaina. Vata tulee... 26. päivä. 26.4. ja mulla on tässä avustamassa In The Back-kuvauksia Petri Antti-Roikko. Petrillä on hyvää jälkeä YouTubessa, käykää tsekkaamassa. Petri In The Back-video, niin sieltä näette vähän ensi palaa siitä, mitä on luvassa. Ja tästä mä oon aika innossani kyllä. Ja tässä on teille vähän pientä tämmöstä maustetta, minkälaista settiä meillä on tänään kuolemassa. Filmiaikaa 47 minuuttia. Kuinka korkealla me ollaan? Me ollaan virallisesti 50 metrissä. se riittää tiedoksi teille. Drone on tuolla jossain todella kaukaisuudessa. Ja 50 metriä. 50 metriä. Se on se meidän kaukaisuus. In The Back-videon kuvaukset purkissa. Siinä meni muutaman tunnin ajan, mutta saatiin vihdoin ne pakettiin. Hyvät setit tuli Petrin kanssa. Ja nyt vielä lähdetään nauttimaan tästä kelistä vielä tavallaan kovan työpäivän jälkeen, niin käydään hakemaan nopea safkat ja sitten lähdetäänkin Julkujärvelle katsomaan, mikä meininki ja mahdutaanko edes väliin pelaamaan. Ja saattaa olla pari yllätysvierastakin matkassa, että... Vieras numero yksi. Hello! Heipä hei! Tuolla on maailman kolmanneksi paras naispelaaja. Tänä vuonna maailman paras. Tänä vuonna maailman paras. Moi Evelina! Mitä kuuluu? No niin, lähetäks Jessille? Kyllä. Hyvä. Evelina, haluatko kertoa, kuka sä oot, kuinka vanha sä oot, ei oo pakko, jos et halua, ja kaasapelon Frima? Mä oon Evelina Salonen, 21V, ja aloitin vuonna 2012. Mitä saavutuksia sulla on tähän mennessä tullut? Naisten MM-hopee, naisten EM-kulta ja muutama SM-kulta. Eli ihan niin sanotusti real deal. mitä sulla on niinku tavoitteita jatkoa ajatellen? Mitä kisoja ja mitä niinku tavallaan visiot sulla on tulevasta? No, tänä vuonna menee varmaan aika pääosin Suomen puolelle, mutta tulevaisuudessa enemmän jenkkeihin ja pärjätä siellä. Tietenkin se MM-kulta on se isoin tavoite.
ehkä se joku päivä sieltä tulee vielä. Kiitoksia Evelina näin tosi virallisesta henkilöhaastattelusta. Ottakaa Evelina Instagram-seuranta, se tulee tähän näin. Yes. Kiitos. Jee! Täydellinen. Jee! Tämmönen fiilis tänään. Läpi. Ei, onks sä tosissas? No niin, kuvausmaestro. Paas laulaa. Mä oon muuten sitten tosissani. Nyt hävis kyllä ihan täysin. Oliks se hyvä, että sä hävis ruudusta? Oli se. Häivytän mutkin. Intepää-kuvaukset takana, Julkujärven kierros takana. Ja tässä kotimatkalla, kun mä olin menossa Jyväskylän päin, niin mä ajattelin, että että mä haluan vielä jossain pysähtyä vielä pelaamaan muutaman väylän tai edes puttailemaan sillä lailla, että tavallaan saa jotenkin niin tosi päivän niin kuin päätökseen. Et jotenkin tuntui siltä, että kun tavallaan pelasin yhden kierroksen vaan, niin siinä ei saanut semmoista niin kuin hyvää putti tai heitto niinku treeniä alle, koska kierros on kyllä hyvä tapa niinku treenaa itse pelaamista, mutta sitten jos sä haluat oikeasti sitä heittotreenin, niin kiesi ei ole tietenkään paras tapa treenata sitä pelkkää heittämistä. Niin mä menin tähän matkalla olevalle radalle, en nyt muista radan nimeä, mutta vihdoin mä löysin taas juttuja omasta heitosta ja putista, että ne alkaa muistumaan mieleen ne asiat, mitä sulla on ollut viime vuonna siinä putissa, mitä sä oot talven aikana NS vähän niin unohtanut. Ainakin mulla itselle käy hyvin usein se, että jos mä oon niinku vaikka viime kautena mä oon heittänyt jollain tietyllä tyylillä ja sit mä alan hiomaan tavallaan uutta tyyliä tai sitä tyyliä vähän niinku puhtaammaksi. Tai putissa ihan sama, heitossa ja putissa. Niin sit helposti unohtuu se kuitenkin se, miten se kaikki peruspalikat, mistä se sun heitto koostuu, mistä sun putti koostuu, niin nyt sen alkaa taas tajumaan silleen, että ei vitsi, että pala palaselta peli alkaa loksahtelemaan kohilleen. Ja se, jos joku tuntuu oikeasti ihan mielettömän hyvältä. Jotenkin mä oon niin haipeissa siitä, että kevät on täällä ja on mahdollisuus taas niin kun pistää se oma heitto kuosiin ja sitä rataa, koska onhan tää nyt meidän niin kun tää off-season ja tavallaan seasoni, se on niin erilainen verrattuna yhdysvaltalaisiin pelaajiin, koska et sä pysty Suomessa pitämään sitä heittoa ja puttia ihan samassa timanttisessa kunnossa, koska totta kai kun olosuhteet on 30 astetta eri, mitä taas sitten niin kuin kesäkeleissä, niin se on ihan mahdotonta pitää sitä ihan ja kaikki vaatemäärät sun muut, niin se on ihan totaalisesti erilaista, mitä taas vaikka Yhdysvalloissa, niin jotenkin mä oon vaan niin haipeissa. On vaan niin iloinen siitä, että pian on mahdollisuus päästä taas kilpailemaan, päästä taas nauttimaan siitä kilpailemisen tunteesta ja muutenkin. Tää on vaan niin hemmetin hienoa aikaa. Joten jos sä niin mietit, että pitäisikö lähteä ulos, niin lähde ulos ja heittämään, koska kelit on mitä mainioimpia ja radat alkaa olla pääosin kaikkialla tosi hyvässä kunnossa, niin ehdottomasti pelaamaan ja nauttimaan ja harjoittelemaan, niin koska se on ihan hirveän koukuttavaa, kun sä alat löytämään niitä juttuja omasta pelistä ja kun sä huomaat ne loksahtelevan kohille, niin se vaan koukuttaa sua niin paljon, se motivoi ja koukuttaa. Se on ihan mieletön fiilis. Siis, että vaan voi kuvitellakaan, kuinka hemmetin hienoa se on.
Kyllä taas tuntuu. Tää oli tämmönen vähän sekoiluvlogi sieltä täältä tuolta, jotain pientä. Pitkältihän se meni sillä lailla, että Tampereelle, Interback-kuvaukset Kiessille. Ajoin kotia päin, pysähdyin heittämään hetkessä aikaa, ajoin tähän näin, menen syömään. Sitten me lähdetään kohta meidän kanssa kauppaan, ostetaan huomenaamuiset brunssikamat ja sitten huomenna brunssi. Niin. Tässä tämmönen perusmaide höpinöinen. Mä laitan outro ajaksi se meidän brunssista, kato hienoa semmoset. Kyllä te näette sitten tässä video-outrossa, että minkälaiset brunssisetit meillä oli. Mutta mä lopetan tän videon näinkin ytimekkäksi, että kiitos kun katsoit loppuun asti. Heitä tykkää, heitä kommentti, tilaa kanava. Hyvä, että oot matkassa mukana. Jatketaan saman mallin ja me nähdään seuraavan viikon maanantain uuden videon parissa. Se on Väinö Mäkkälä tässä näin ja me nähdään. Morjesta!